mua. Niinhän se Nappikin luuli ennen kuin sä synnyit, kun sen nimi oli vielä Paavo. Niin, juu, mutta sitten tulit sä ja ne laittoi sen sateeseen ja se muuttukin koiraksi. Ei mulle kyllä niin käy, Annukka. Mun äiti ja isi rakstaa mua vaikka mitä kävis. On vauveli, se meni, se nukahtaa vaunuihin. Häh? Mikä Susa Karmaluoto oikein kuvittelee olevansa? Se siitä saakin pullottaa. On vauva hertainen kuin tipu, on vauva pehmoinen kuin pupu. On vauvasta iloa ja Se muistuttaa viuvaa! Mitä sä teet? vauvelini jokeltaa. Ja kaikki lelusi se saa! Annukka, Susa! Se rakastaa haitajansa. Ja kakkii hausuihinsa! Lopetat! En! Niin kuin puussa lintu sirkuttaa. Ennemminkin korvaas raasittaa! On lahja suloinen, tuo taivaan antama. On lahja suloinen, tuo taivaan antama. On lahja suloinen, tuo Tommi, onko vauvat ihan oikeasti lahja joltain Tainalta? Ai kuin niin? No jos se Taina toi lahjan, niin sittenhän se on tuolla. On vauva niin ihanainen. Ja vauva ei! Meti, se alkaa! Jaha, nytten. Oh voi. No, asettukaa asemiin ne kaikki. Heimo, hae Osku. Charlotte, soita sairaalaan. Didi, ala hengitellä. Sillä lailla. Just niin.